Testi, YK. Heipsan kaikki! Ja, Moi kaikki iätäytynyt katsoja. tai no siis niin. Eli jos sä haluat videon, katso tuota statusta. Eli kommentoi alas tai tuu Moven laittaa viestillä, että sä haluat videon. Me tehdään Anterin kanssa selfie-musiikkivideota. Vai mitä? Joo. Se muokkaa Ja sitä mä just editoin tuolla. koko video ja sä otat kuvia. Niin mä otan kuvia kaikki tälleen, joten tulkaa mulle laittaa, älkää Ainterille mieluiten laittako, koska muuten se on vaikeampaa. Niin, ja mä juon täällä kirsikan makuista limua. Joten, tulkaas laittaa viestejä nopeasti ja tälleen, että moi moi!